Morjesta ja tervetuloa taas Mustangin miehen matkaan. Tänään mulla on Mustangin Kamado L tässä Framilla. Tehdään penkkuurheille todellista klassikkosatkaa, nimittäin chicken wingsejä. Keksitään joku kiva side siihen ja dippikastike. Savustetaan myöskin wingsejä vähän leppäsavuhakkeella, saadaan kiva aromi siihen. Mulla onkin chicken wingsit tässä valmiina. Ja sä voit käydä katsoa, hei, hyvä vinkki wingsien maustamiseen nettisivulta osoitteesta mustanggrill.com. Mä alan hommiin, lätkämatsi alkaa nimittäin ihan just. Pysy mukana. No niin, rupeaa Kamados olemaan lämmöt kohdillaan 200 hujakoilla. Meillä on kiva hiillos, selkeä laitetaan lämmin joku kivi sinne. Kuumennetaan kunnolla, jonka jälkeen laitetaan siihen päälle nyt sitten leppäsavuhaketta, ritillä, vinksit ja kansi kiinni.